Terve, minä olen Toni Torppa ja nyt minulla on haastattelussa Markku Ruotsila. Ja Markku on Yhdysvaltain ja Iso-Britannian historian dosentti Tampereen yliopistossa ja Pohjois-Amerikan kirkkohistorian dosentti Helsingin yliopistossa. Markku on toiminut myös vierailevana tutkijana Oxfordin, New Yorkin ja Stanfordin yliopistoissa. Ja nyt Markun kanssa olisi tarkoitus käsitellä hieman tätä Ukrainan kriisiä ja varsinkin niin kuin Yhdysvaltain näkökulmasta, koska Markku on Yhdysvaltojen niin kuin asiantuntija. Ja katsotaan vähän sitä, että mitä mieltä Yhdysvalloissa sitten ollaan niin kuin republikaania ja konservatiivien keskuudessa tästä kriisistä ja Bidenin toiminnasta ja mitä mieltä Trumpi on koko kriisistä. Ja sitten voidaan keskustella hieman muutenkin yleisemmin tästä Yhdysvaltojen nykytilasta ja politiikasta. No, mä ajattelin lähteä tämmöisellä liikenteeseen, kun Putinhan ennen kuin Venäjä hyökkäsi tänne Ukrainaan, niin esitti niin sanottuja turvatakuita Ukrainalle, jotka hän on toistanut myös hyökkäyksen jälkeen toimenpiteeksi, jotka lopettaisivat sodan. Ja Putinin mukaan Ukrainan puolueettomuus ja Krimin tunnustaminen osaksi Venäjää olisivat keinoja päättää sota. Toisin sanoen Putin haluaisi, ettei Ukraina otettaisi osaksi NATOa ja vaati sen tunnustamista länneltä. Niin tämmöinen Yhdysvaltain niin kuin demokraattisen puolueen entinen kongressiedustaja, kun Tulsi Gabbard sanoi joku aika sitten tässä Tucker Carlsonissa, joka on semmoinen Fox Newsin tosi kuuluisa niin kuin uutisohjelma, niin hän sanoi, että presidentti Biden voisi estää tämä Ukrainan kriisin ja sodan Venäjän kanssa tekemällä jotain hyvin yksinkertaista, takaamalla, ettei Ukrainasta tule Naton jäsen. Niin mitä mieltä sä, Markku, oot, miksi Bidenin hallinto ja nämä NATO-johtajat ei nyt halua tätä taata Venäjälle tätä asiaa, että Ukrainasta ei tule Naton jäsen? No, tämähän on oikeastaan aika yksinkertainen asia. NATO on puolustusliitto, ei NATO uhkaa ketään. Eli siihen NATO-jäsenyyteen jo sisältyy turvatakuut. Tällaiset venäläiset vaatimukset turvatakuista on ihan keinotekoisia vaatimuksia, koska kaikki tietää ihan hyvin, että Ukraina ei uhkaa Venäjä, NATO ei uhkaa Venäjä. NATO on vuodesta 1949 yli 70 vuotta ollut olemassa, eikä ole koskaan hyökännyt mihinkään. Se on puolustusliitto. Sen takia ei mitään Venäjän keinotekoisia turvatakuita pystytä antamaan. Turvatakuut sisältyy NATOon. Ukrainan liittyminen NATOon nyt ei ole lähiaikojen asia. Se on ihan teoreettinen asia. Sen tietysti olisi Yhdysvaltain ja Naton puolelta voinut sanoa selvästi jossain vaiheessa, jos se olisi auttanut tähän kriisiin, mutta kriisi ei ole siitä syntynyt, eikä sota ole siitä syntynyt, että NATO jollain tavalla uhkaisi tai Ukraina uhkaisi jollain tavalla Neuvostoliittoa tai nykyistä Venäjää. Joo. Kyllä, lähinnä tuo mua itseä mietityt justiinsa tuo näkökulma, että jos niin kuin Ukraina ei ole liittymässäkään lähiaikoina siihen NATOon, niin miksi sitä ei voitu sitten todeta, niin kuin sanoikin tuossa, sitä asiaa, jos se olisi mahdollisesti voinut estää tämän eskaloitumisen? Niin, olisi kyllä voinut estää, että itse epäilen, että koko tämä Ukrainan sotaretki on niin syvällä venäläisessä, tai sanotaan isovenäläisessä kansallismytologiasta ajatus, että Ukraina kuuluu Venäjään. Ja nyt vaan oli, tämä on siis aina ollut tavoitteena, kaikkien Venäjän tsaarien tavoitteena, osa niistä Venäjän tsaareista onnistuukin vallottamaan Ukrainan. Ja nykyään on selvästi Putinin ja hänen lähipiirinsä ajattelu on palannut tälle vanhalle uralle, isovenäläiselle uralle, jossa ajatellaan, että Ukraina kuuluu Venäjän osaksi. Ja on selvästi ollut pitkän aikaa halu vallottaa se maa. Miksi nyt toimitaan, niin nyt on mahdollisuus toimia. Ja siitä voi syyttää kyllä Yhdysvaltoja, Joe Bidenin hallintoa, joka ei ole osoittanut sellaista päättäväisyyttä ennen tämän sodan alkamista.
no, sanotaan suoraan, Afganistanista vetäytyminen osoitti kaikille maailman diktaattoreille sen, että nyt voidaan koettaa onnea. Yhdysvallat osoitti sillä tavalla, jolla vetäydyttiin Afganistanista, hylättiin kaikki liittolaiset siellä, hylättiin omat aseetkin sinne paikan päälle, vetäydyttiin Bagramin lentotukikohdasta keskellä yötä, ei edes kerrottu afganistanilaisille joukoille tästä. Kaikki tämä kertoi tarinaa. Kaikki maailman diktaattorit kyllä seurasi, mitä siellä tapahtuu. Yhdysvallat osoittautui, no sanotaan, päättämättömäksi. Tämä tarjosi tilanteen mahdollisuuden koittaa onnean. Joo, miksi Yhdysvallat toimi täällä Afganistanissa tällä tavalla? No, se on tietysti hyvin monimutkainen asia. Siis amerikkalaiset ei halua olla Afganistanissa enää. Siellä on hyvin, hyvin laaja kansalaismielipide, siis poliittisen kentän kaikilla laidoilla. Yhdysvallat, tavalliset amerikkalaiset ei halua taistella ulkomaisia sotia. Molemmissa puolueissa haluttiin poistua Afganistanista. Kysymys on vain siitä, että miten se tapahtui. Ja se, miten se tapahtui, niin se osoitti kyllä Yhdysvaltain päättämättömyyttä ja heikkoutta. Kaikki maailman diktaattorit seurasivat, mitä siellä tapahtui. Ja nyt on tästä tilaisuudesta otettu vaari Venäjällä, Ukrainan osalta. Kyllä muillakin diktaattoreilla voi olla omia suunnitelmia. Joo, no mitä arvelet, olisiko tällaista niin kuin Ukrainan kriisiä syntynyt, jos Trump olisi ollut presidenttinä nytten? Ja miten niin, Trump ja Biden, niin tämä ulkopolitiikka eroaa tässä suhteessa? No tosiasiahan on se, että Neuvostoliiton kaatumisen, tuhoutumisen jälkeen Venäjä on hyökännyt naapurimaihin kaikkien muiden Yhdysvaltain presidenttien aikana, paitsi Trumpin. Siis Obaman aikana Venäjä hyökkäsi Krimille, vallotti Krimin ja Itä-Ukrainan näitä alueita. George W. Bushin aikana Georgian sota, ennen sitä Clintonin aikana oli näitä Tsetsian hyökkäyksiä ja vielä aikaisemmin Transnistrian paljon pienimuotoisempi sota. Ja nyt sitten hyökätty Ukrainaan. Siinä välissä, siis vuoden 89 jälkeen, siellä on yksi nelivuotiskausi, jolloin Venäjä ei ole hyökännyt naapurimaihin, ja se oli Trumpin kausi. Joku sanoi, että tämä on nyt vaan sattumaa, ja se on Trumpista huolimatta, mutta väittäisin päinvastoin. Trumpin linja, no, Trump itse puhui tästä. Kirjoitti tästä jo 80-luvulta lähtien, hän on jatkuvasti tätä tehnyt. Eli hän tavallaan lainasi Richard Nixonin, Dwight Eisenhowerin taktiikan, hullun pommimiehen taktiikaksi sitä Nixon kutsui. Eli hän loi itsestään ja Yhdysvalloista sellaisen kuvan. Ensinnäkin hän teki Yhdysvaltain asevoimista investoi niihin paljon enemmän kuin kukaan muu presidentti, eli Yhdysvaltain asevoimat oli Trumpin aikana ja on edelleenkin vertaamattomat, siis ei ole vastaavaa asevoimaa missään. Mutta olennaista Trumpin taktiikassa, hullun pommin taktiikassa oli se, että tämä pelotevoima yhdistettiin, luotiin tietoisesti tahallaan suunnitelmallisesti Trumpista kuva niin hulluna miehenä, että jos häntä ärsyttää liikaa, niin hän voi alkaa pommittaa sitä vihollista. Ei ollut tarkoitus lähteä mihinkään sotiin. Trump on Yhdysvaltain presidentistä ensimmäinen yli 40 vuotta, joka ei lähtenyt mihinkään ulkomaisiin sotiin. Kaikki muut on lähtenyt. No, koko tämän taktiikan tavoitteena oli estää sota. Kyllä. Joo, Trumphan on myös tuonut esille sitten, että
hän piti myös tämmöiset hyvät niin kuin neuvotteluvälit Putinin ja sitten Pohjois-Korean tähän Kimiin ja sillä, ja hän niin kuin neuvotteli ja piti niin kuin hyviä välejä heidän kanssa myös, että hän taisi erota tällä tavallakin tästä Bidenista. Niin, niin. Se oli osa tätä taktiikkaa. Yhdysvallat on hyvin vahva ja hyvin päättäväinen ja presidentti, joka on arvaamaton, mutta sitten keskustelee näiden haastajien mahdollisten vihollisten kanssa. Kaikista asioista, joissa voidaan olla samalla puolella Yhdysvallalla ja Venäjällä myös paljon yhteisiä intressejä, tällä hetkellä nyt vähemmän, mutta siis periaatteessa yhteisiä intressejä. Joo, tämä on aika mielenkiintoinen tilanne sillä, että varsinkin valtamediahan halusi selkeästi Trumpin pois vallasta tuossa viime presidentin vaaleissa, ja he oli asettu tosi voimakkaasti tämän Bidenin taakse. Ja nyt sitten tässä näyttää käyvää sillä, että Biden on niin kuin kyvytön luomaan semmoista uhkakuvaa näille niin sanotuille diktaattoreille, että se niin kuin pelottaisi heitä. Se kuva, mikä Trumpilla oli, eli toisin sanoen Trumpin niin kuin hallinto oli paljon niin kuin sillai, tämmöisestä maailman rauhasta katsottuna niin tehokkaampi hallinto. Niin, tässä on kaksi ihan erilaista käsitystä siitä, mikä maailman järjestelmä oikeasti on. Sanoisin näin, että Trump-republikaanit ymmärtää, että maailma on vaarallinen paikka ja siellä on vihollisia. Voima tarvitsee vastavoimaa. Tai muussa tapauksessa erilaiset diktaattorit ja muut päättäväiset toimijat maksimoi oman etunsa. Joo. Siis Venäjähän on yrittämässä maksimoida omaa etuaan, niin kuin jokaisen valtion tehtävänä on, jokaisen johtajan tehtävänä on. Ja se voi johtaa tällaisiin sotatilanteisiin, ellei siellä vastapuolella ole hyvin selvää vastavoimaa ja halua tai käsitystä, siis halua käyttää sitä voimaa tai niin suurta pelotevoimaa, että sitä vastavoimaa ei tarvitse koskaan käyttää. Nämä on kaksi erilaista käsitystä siitä, miten maailmanjärjestelmä toimii tällä Bidenin hallinnolla. Tuntuu olevan tämä hyvin perinteinen käsitys siitä, että neuvotellaan, diplomatia on ensisijaista. Kaikki kansainväliset toimijat on rationaalisia toimijoita ja niin edelleen. Nämä on kaksi hyvin erilaista käsitystä. Joo, ja sitten täällä historiallisestihan Yhdysvalloissakin on myös hyvin niin kuin tämmöinen erilainen näkemys ollut demokraateille ja republikaanilla, tai niin sanotusti konservatiiveilla tällä vanhalla oikeistolla siihen tähän, miten Yhdysvaltojen tulisi niin kuin asemoitua, varsinkin suhteessa tämmöisiin niin kuin ulkomailla käytäviin sotiin. Että eikö se tämmöinen perinteinen näkemys tällä vanhalla oikeistolla ollut semmoinen, että Yhdysvaltojen tulisi niin kuin olla osallistumatta näihin maailman tai heidän maansa ulkopuolisiin sotiin, niin kuin säteillä sitä heidän ylemmyyttä sieltä omasta maasta käsin ja sitä kautta niin kuin antaa sitä esimerkkiä ja niin kuin yrittää sitä kautta käännyttää maailmaa, eikä sillä, että lähdetään sotimaan tuonne. Joo, nimenomaan. Tämä on Yhdysvaltain vanhan oikeiston republikaanipuolueen perinteinen linja. John Quincy Adams, Yhdysvaltain presidentti, se 1800-luvun alkupuolella jo tämän ilmasi, kun hän sanoi, että Yhdysvallat ei lähde ulkomaille tappamaan hirviöitä, vaan Yhdysvallat tulee puolustamaan omaa vapauttaan ja toivoo vapautta kaikille muillekin kansalle, mutta ei lähde aktiivisesti itse tuhoamaan näitä hirviöitä ulkomailla. Tämä oli se perinteinen Yhdysvaltain oikeiston linja. Siitä jouduttiin sitten kylmän sodan aikana tinkimään,
koska neuvostoliittolaisen kommunismin vaara oli niin suuri. Mutta oikeasti, jos pitkää historiallista linjaa katsoo, niin tuo kylmän sodan aika oli poikkeusaika. Niin äärimmäinen tilanne, että vaadittiin tästä republikaanipuolueessa Yhdysvaltain oikeistossa, vaadittiin ja katsottiin, että on tarpeellista tuosta vanhasta linjasta poiketa. Trumpin aikana enemmänkin palattiin siihen vanhaan linjaan, jossa Yhdysvallat ei lähde aktiivisesti ulkomaan käyttämään sotavoimaa ainakaan. No, puolustaa, jos tulee hyökätyksi, ja kaikkea muuta voimaa käyttöä kyllä. Ei siis tässä ei ole kysymys siitä, että Yhdysvallat eristäytyy oman kuorensa sisään. Kyllä Yhdysvallat on tässäkin perinteisessä versiossa aktiivinen toimija ulkomailla, mutta ei lähde tällaisiin sotaretkiin. Kun taas sitten demokraattipuolue, perinteinen linja 1900-luvun alusta lähtien, oli se, että Yhdysvallat nimenomaan aktiivisesti, suunnitelmallisesti lähtee ensimmäisen maailmansodan, toisen maailmansodan ja sitten myöhempiin sotiin muuttamaan maailmaa aktiivisesti Yhdysvaltain kaltaiseksi, koska Yhdysvallat on se erityislaatuinen maa molempien näiden kahden linjan mukaan. Yhdysvallat on erityislaatuinen maa. Kysymys on vain siitä, miten sitä erityisyyttä ja ylemmyyttä levitetään muuhun maailmaan, joko omalla esimerkillä, kotimaisella esimerkillä tai sitten lähtemällä aktiivisesti myös asevoimalla vaikuttamaan muuhun maailmaan. Ja sitten tietysti täytyy sanoa, että kun Yhdysvaltoihin hyökättiin syyskuun 11.2001, niin sen jälkeen lähti molemmat puolueet aktiivisesti sotimaan ulkomailla, mutta tässä oli kysymys siitä, Yhdysvaltoihin oli hyökätty. Joo, kyllä. Joo, tässäkin sun kirjassa Sydänmäärän kapina, joka on erinomainen kirja, niin tässä sä kirjoitatkin hyvin tällä, että vanhan oikeiston enemmistön mielestä olikin keskityttävä todelliseen uhkaan, eli kommunismin kotimaisten esimuotojen ja välineiden torjuntaan ja tuhoamiseen. Eli vanha oikeisto koki, että se kommunismin vaara siellä Yhdysvaltojen sisällä on se vaarallisempi tekijä kuin se, että me lähdettäisiin niin kuin asein tuhoamaan esimerkiksi niin kuin kommunismia tuonne Neuvostoliittoon. Tämä oli sen Yhdysvaltain vanhan oikeiston näkemys, kyllä. Sitten muodostui silloin kylmän sodan alussa niin sanottu uusi oikeisto Yhdysvalloissa, joka oli entisten kommunistien johtama. Kyllä. Ja siitä vähdellen he tarjosivat tämän oman näköisensä version siitä ulkomaisesta interventionismista, jonka sitten republikaaninen puolue ja demokraattinen puolue omaksuivat silloin kylmän sodan aikana. Mutta se vanha oikeisto ei koskaan omaksunut tätä. Ja niin sanotut paleokonservatiivit, tai nykyään käytetään kansalliskonservatiivien sitä ilmaisua. Joo, tuosta mä haluaisinkin kysyä vähän tarkemmin, kun Natohan niin kuin sanoikin tuossa, että se tarkoittaa niin kuin tämmöistä puolustusliittoa, mutta sitten tietystä näkökulmasta justiinsa tuosta noiden republikaaniesta noiden uuskonservatiivien niin kuin näkökulmasta, niin se saattaa, tai on välillä saattanut saada hieman niin kuin semmoisia mielenkiintoisia näkökulmia, kun sä tässä sun kirjassa Sydämäiden kapina tuot esille sen, että nämä uuskonservatiivit on ajaneet semmoista niin sanottua vyörytyspolitiikkaa, ja tässä on niin kuin ollut mukana myös tunnettuja kristittyjä, kuten tuo Carl McIntyre, jota sä oot niin kuin paljon tutkinut, niin sä kerrot tässä sun kirjassa, että vyörytyspolitiikan tarkoituksena oli tuhota kommunismi ja Neuvostoliitto niin kuin itsessään mahdollisimman hyökkäävällä tavalla, ja siinä ehdotettiin jopa ennakoivaa ydiniskua Neuvostoliittoon ja Kiinaan. Niin tässä valossa tietenkin sitten tuommoinen niin kuin puolustus saa niin kuin mielenkiintoisen sävyyn. Joo, toi pitää paikkansa silloin 50-luvulla. Käyttäisin mieluummin sitä neokonservatiivi-sanaa kuin uuskonservatiivi, koska se sekoittaa asioita. Nämä ei ollut siis konservatiiveja, nämä ihmiset. Nämä oli sosialisteja, trotskilaisia. Yhdysvaltain vasemmiston edustajia, mutta he vähitellen siirtyi kylmän sodan aikana republikaanisen puolueeseen. Mutta heidän
ideanaan oli, ja suuri osa republikaanista puolueista sen silloin hyväksyi. Nimenomaan tämä vyörytyspolitiikka. Yhdysvallat itse ei olisi lähtenyt sotimaan siinäkään tapauksessa, vaan olisi käyttänyt muita maita välineenään. Mutta tavoitteena tosiaan oli Neuvostoliiton kertakaikkinen tuhoaminen. Ja siellä oli silloin 50-60-luvun alussakin vielä myös noita ehdotuksia siitä, että ydinaseita pitäisi ennakoivasti käyttää. Joo, se on kyllä melko radikaalia, oikeastaan aika älytönkin ehdotus. Että... No, täytyy muistaa, että siinä vaiheessa, mitä me tiedetään ydinaseista, niin ei kaikki tietänyt vielä. Ne oli aika uusia keksintöjä, niitä ei ollut käytetty muuta kuin silloin toisen maailmansodan lopussa Japanissa. Joo, semmoinen ulottuvuus, joka kans tuli tuolta Fox Newsin kanavalta Tuckerissa, oli tämä, just jos tämä mun alussa jo mainitsema Tulsi Gabbard, niin se myös toi esille semmoisen senaattorin kuin Roger Wicker, joka on niin kuin tämän senaatin asevoimien komitean toiseksi korkeammalla siellä oleva republikaani, niin tämä Wicker olisi kuulemma todennut, että Yhdysvallat ei voi sulkea mitään vaihtoehtoja niin kuin vastatakseen Venäjän hyökkäykseen Ukrainassa, mukaan lukien maajoukkojen lähettäminen tai jopa ydinisku. Niin tietyllä tavalla tämäkin toteamus on vähän samansuuntainen kuin tuo, mikä oli tuossa kylmän sodan aikana noilla. En ole tietoinen tuollaisesta lausunnosta, mutta kyllä se on totta, että republikaanisessa puolueessa esiintyy varsinkin sen senaatin edustajien parissa esiintyy vieläkin tällaista neokonservatiivista vyörytyspoliittista ajattelua. Eli republikaaninen puolue on näissä kysymyksissä sisäisesti edelleen jakautunut, niin kuin se on aina ollut. Siellä on hyvin... hyvin proaktiivista Venäjän vastaista politiikkaa kannattavia, ja sitten on näitä, jotka haluaa tosiaankin, että Yhdysvallat säteilee esimerkkiään, mutta toimii myös aktiivisesti ulkomailla, ei mielellään asevoimalla. Tulsi Gabbard tietysti on demokraatti. Hän ei ole lainkaan republikaanipuolueen edustaja. Hän on edustaa sellaista demokraattipuolueessa hyvin, hyvin pientä vähemmistöä. Siinä puolueessa joskus oli tällaisia ihmisiä enemmänkin. Sanotaan sieltä keskilännen sydänmaalta Yhdysvalloista. Molemmissa puolueissa oli näitä ihmisiä, jotka mielellään ei halua Yhdysvaltain lähtevän ulkomaisiin sotiin. Joo, kyllä. No, miten sä näet, että nykyään nämä Yhdysvaltain niin kuin herätyskristityt, nämä sydänmaiden ihmiset, niin mikä heidän näkemys on siitä, että Yhdysvaltain pitäisi niin kuin toimia tämmöisenä maailman poliisina ja semmoisena, että se niin kuin lähtee sotimaan tosiaankin tuonne ulkomaille, niin onko tämä nykyisten herätyskristittyjen näkemys enemmän sen vanhan oikeiston niin kuin kaltainen, vai onko se muuttunut siitä? Kyllä mä näin yleistään sanoisin, että jos puhutaan siis ihan tavallisista ihmisistä siellä sydämaiden maaseudulla ja pikkukaupungeissa, niin he on tämän vanhan oikeiston linjoilla, nykyään kutsutaan kansalliskonservatismiksi. Haluaa keskittyä oman maansa hyvin moniin ongelmiin, joita siinä maassa on, mieluummin kuin ulkomaisiin asioihin, mutta tämä on sellainen asia, että kun Yhdysvaltoja vastaan hyökätään tai ulkomailla tapahtuu riittävän suuri Yhdysvaltoja koskettava kriisi, niin kyllä sitten täytyy toimia. Yhdysvallat on välttämätön valtio, jonka johtajuus, ei se tarkoita välttämättä sitä, että lähdetään taistelemaan ulkomaille, mutta se johtajuus on,
on välttämätöntä koko muulle maailmalle. Ja kyllä tämä näkyy siinä terrorismin vastaisessa sodassa, johon herätyskristityt Yhdysvalloissa hyvin yksituumaisesti lähti mukaan, ihan samalla tavalla kuin kommunismin vastaiseen taisteluun silloin kylmän sodan aikana. Joo. Eli voisiko sanoa sillä, että nämä herätyskristityt on niinkö NATO-myönteisiä, mutta he ei niinkö sillai toivo aktiivista osallistumista. Niin, no ei nyt paljon ajattele tällaisia asioita kuin NATOa, mutta NATO tosiaan on puolustusliitto. NATO ei tarkoita sitä, että lähdetään hyökkäämään mihinkään. NATO ei ole koskaan hyökännyt mihinkään. Joo, kyllä. Koko järjestön tehtävä on pitää yllä pelotevoimaa, jotta rauha säilyy. Mutta tosiaan ei tavalliset amerikkalaiset herätyskristityt tai muut ei ajattele tällaisia asioita. Heillä on ihan tarpeeksi ongelmia siellä kotimassaan, ja ne ongelmat on nyt viimeisen vuoden aikana, Bidenin hallinnon aikana ja toimien takia, niin moninkertaistuneet. Joo, no tuosta voitaisiin mennä esimerkiksi siihen, että se on mun mielestä ollut kanssa aika niinkö mielenkiintoista, että Bidenin hallinto on ollut nyt tosi kiinnostunut tuosta, mitä Ukrainalla rajalla tapahtuu, mutta kun samaan aikaan heidän omalla Meksikon vastaisella rajalla on ollut suuria ongelmia, ja sieltähän on tullut näitä laittomia siirtolaisia paljonkin yli, ja sitten onko jopa niin, että sieltä olisi tämä Bidenin hallinto kuljettanut vähän niin kuin salaa niitä sitten tämmöisiin semmoiselle alueelle, missä on ollut niin kuin perinteisesti paljon näitä republikaanien äänestäjiä, että on jopa ehdotettu, että he yrittäisi vaikuttaa niin kuin siihen niin kuin maan semmoiseen, että se äänestystasapaino niin kuin muuttuisi, koska oletettavasti nämä siirtolaiset tulee äänestää sitten demokraatteja. No tämähän on kauan ollut oletuksena. Ja tästä on kehitetty niitä, mitä ei kuulema suomalaisen median mukaan saa sanoa. Väestönvaihtoteoria on paha asia. Joo. Ja tämä on salaliittoteoria siitä, että demokraatit aktiivisesti tuottaa ja tarkoituksellisesti tuottaa uutta väestöä Yhdysvaltoihin, jotta he saisi automaattista etua uusia äänestäjiä. Mutta tosiaan siis laittomat siirtolaiset ei voi äänestää Yhdysvallassa, paitsi New Yorkissa esimerkiksi. Demokraateilla on ihan oikeasti, ihan avoimesti suunnitelmia siitä, että äänestysoikeus annetaan myös ei-kansalaisille. Eli ei nämä nyt ihan tuulesta temmattuja nämä teoriat ole. Ja monien vuosien ajan Yhdysvalloista on jo löytynyt demokraatteja, jotka ihan avoimesti sanoo tämän asian, että herätyskristityt ja muut sydänmaiden konservatiivit täytyy karkoittaa Yhdysvalloista, ja heidän tilalleen kannattaa tuoda latinalaisesta Amerikasta maahanmuuttajia, jotka sitten oletetaan, että äänestää demokraatteja. Tosiasiassahan näin ei ole käynyt. Siis nämä ihmiset, sitten kun he on laillisesti saanut äänestysoikeuden, niin ei äänestäkään demokraatteja siinä määrin lainkaan, kun on oletettu. Viime vaaleissa, 2020 presidentinvaaleissa, ne kaksi äänestäjäkuntaa, joissa Donald Trumpin kannatus lisääntyi ja lisääntyi huomattavasti, oli latinoäänestäjät ja afrikkalais-amerikkalaiset äänestäjät. Ja tämän vuoden, näitä on tehty hyvin paljon tutkimuksia tänä vuonna, noissa kahdessa äänestäjäryhmässä republikaanien kannatus on lisääntynyt hyvin huomattavasti. Eli demokraatit on jo pitkän aikaan toivonut, että latinoäänestäjistä tulisi heidän se automaattinen vallassaolon väline. Mutta näin ei ole käymässä. He on hylkäämässä se demokraattisen puolueen ja kääntymässä republikaanien taakse hyvin huomattavassa määrin. Edelleen enemmistö latinoäänestäjistä ja afrikkalais-amerikkalaisista äänestää demokraatteja, mutta se demokraattien etumatka on hyvin huomattavasti supistunut.
Joo, no mitä siellä Meksikon rajalla sitten on nytten tapahtunut, kun Trumpihan silloin rakennutti sinne sitä muuria ja saikin sen varmaan aika pitkälle valmiiksi, niin minkälaisia käänteitä siellä sitten nyt on tapahtunut, kun jossakin välissähän tämä Biden lähetti myös tämän varapresidentti Kamala Harrisin sinne, niin siellä on ilmeisesti nyt ollut jonkunlaista tapahtumaa, niin voisitko siitä vähän tarkemmin kertoa? Joo, Yhdysvaltain etelärajallahan on Bidenin ajan alusta lähtien on valtava kriisi, rajakriisi. Siellä tulee ihan valtavia määriä laittomia siirtolaisia rajan yli, ja tällä asialla ei ole osattu tai haluttu tehdä mitään. Ne määrät laittomia siirtolaisia tai maahanmuuttajia, jotka sieltä tulee, on ihan siis monen kymmenen vuoden mittapuulla paljon suurempi kuin monen kymmenen vuoteen. Trump tosiaan rakennutti rajamuuria. Se ei ehtinyt tulla valmiiksi. Bidenin hallinto heti lakkautti sen muurin rakentamisen, vaikka nyt kyllä sitten kaikessa hiljaisuudessa se hallinto on sallinut siihen jo rakennettuun muuriin jääneiden aukkokohtien niiden rakentamisen. Tätä ei mainostettu. Joo. Ja Trumpilla oli myös tämä niin sanottu Remain in Mexico tai MPP-linjaus siitä, että turvapaikanhakijat, jotka tulee sieltä rajan yli, etelärajan yli, niin heidät sen käsittelyn ajaksi palautetaan Meksikon puolelle. Myös tämän Bidenin hallinto kumosi välittömästi, mutta korkeimmassa oikeudessa heitä kiellettiin kumoamasta sitä. Eli tämä on nyt korkeimman oikeuden päätöksellä palautettu voimaan, tämä Trumpin politiikka, Remain in Mexico-politiikka. Ja monta muuta osaa Trumpin maahanmuuttopolitiikasta, jotka Bidenin hallinto heti kumosi, niin on edelleen oikeuslaitoksen käsittelyssä. Siellä on hyvin suuri kriisi, ja liittovaltio tekee hyvin vähän siihen puuttumiseksi. Niin vähän, että jotkut osavaltiot, niin kuin Texasin osavaltio, on alkanut rakentaa itse sitä rajamuuria. Minkä takia siihen Yhdysvaltain omaan rajaan sitä ei turvata? Se menee kyllä ihan maailmankuvallisiin ja taustalla on ihan maailmankuvalliset syyt. Siis demokraattipuolueessa se valtaa pitävä ryhmä, aktivistijoukko, on ajattelultaan kosmopoliittinen, koko maailmaa syleilevä. Heille maahanmuuttajat on tavalla tai toisella tärkeämpiä ihmisiä kuin sydänmaiden amerikkalaiset. No mitäs nämä sydänmaiden amerikkalaiset sitten on nyt mieltä tästä Meksikon rajalla tapahtuvasta kriisistä tai vuodosta, niin kuinka kovasti he ottaa kantaasi? Kyllä he ottaa hyvin kovasti kantaa, ja tästä on koko viimeisen vuoden ajan tehty hyvin paljon tutkimuksia, ja ei ainoastaan sydänmaiden konservatiiviset ihmiset, vaan läpi Amerikan, niin tämä Meksikon rajakriisi on, sitä pidetään yhtenä kaikista suurimpina ongelmina Yhdysvallassa ja Bidenin hallinnon yhtenä suurimmista epäonnistumisista, mutta niitä epäonnistumisia löytyy kyllä hyvin monta muutakin. Tosiasiahan on se, että kaikkien näiden epäonnistumisten takia Bidenin suosio, hänen toimintansa hyväksyvien osa amerikkalaisista, niin on, Bidenin suosio on romahtanut alemmas ja nopeammin kenenkään muun presidentin koko sinä aikana, kun mielipidetiedusteluja on tehty. Eli toisesta maailmansodasta lähtien ei ole toista presidenttiä, joka on niin täydellisesti, niin nopeasti menettänyt kansan kannatuksen. Ja tämä on hyvin suuri muutos. Vähän aikaa sitten yhden mielipidetiedustelun mukaan ehdoton enemmistö amerikkalaisista on sitä mieltä, että viimeisen vuoden aikana Bidenin hallinto ei ole tehnyt yhtään mitään asiaa, joka heitä auttaa, siis tavallisia amerikkalaisia auttaa tai tavalliset amerikkalaiset voi hyväksyä.
Eli siinä maassa tyytymättömyys kyllä tähän hallintoon on äärimmäisen suurta. Ja kaikissa asioissa tämä maahanmuuttoasia on vain yksi, sitten on inflaatio, sitten on... Joo, sä oot sanonut, sä sanoit jossakin toisessa haastattelussa vähän aikaa sitten, että nythän on tulossa niin kuin tänä vuonna Yhdysvallassa ne kongressivaalit, että jos ei mitään radikaalia nyt tapahtu, niin näyttää siltä, että demokraatit tulee häviämään kartalta pois. Niin, kyllähän demokraatit edelleen tällaisissa suurissa paikoissa, New Yorkissa, Los Angeles, tällaisissa paikoissa säilyy enemmistöpuolueena, mutta jos katsotaan koko Yhdysvaltain karttaa, niin jos ei jotain hyvin radikaalia tapahdu tämän päivän ja marraskuun välissä, niin demokraatit tosiaan yhkiytyy kartalta hyvin suuressa osassa Yhdysvaltoja. Tästä on hyvin suuri määrä tutkimuksia. Kertaakaan 90-luvun alun jälkeen republikaanit ei ole johtanut mielipidetiedustelussa sillä tavalla, kun ne johtaa. Nyt ei lähellekään. Siis republikaanien johto on sellaista 10% luokkaa. Tällaista ei nyky-Yhdysvallassa ole nähty. Muuta kuin silloin kerran 90-luvulla ja seurauksena oli valtava republikaanien vaalivoitto, niin sanottu republikaanien vallankumous, jolla he silloin Bill Clintonin aikana vallottivat koko kongressin. Ja vastaavaa tulee tapahtumaan, jos ei ensi marraskuun välivaaleissa, jos ei ennen sitä tapahdu jotain, mitä ei kukaan pysty edes arvaamaan, mitä se voisi olla. Joo. Bidenhan lupasi niin kuin siinä virkaan astuessa puheessaan tehdä koko sielullaan töitä saadakseen yhdistettyä pahoin jakautuneen maan. Niin kuinka Biden on nyt sitten yhdysvaltalaisten näkökulmasta onnistunut tässä maan yhdistämisessä? No kukaan Yhdysvaltain presidentti ei pysty yhdistämään sitä maata, koska siellä kahtiajaon taustalla on niin syviä maailmankuvallisia ja ihmiskuvallisia eroavuuksia. Ei myöskään Biden ei olisi pystynyt millään tavalla yhdistämään sitä maata. Mutta kaikkien mielipidetiedustelun mukaan hän on entisestään syventänyt sitä kahtiajakoa. Ja miksi hän on sitä syventänyt? Hän tosiaan kampanjoi kansakunnan yhdistäjänä, joka kuuntelee molempia puolia Amerikkaa ja etsi kompromissia ja niin edelleen. Mutta presidenttinä hänen politiikkansa on ollut jotain täysin muuta. Kaikissa asioissa hän on yrittänyt saada läpi, hän ei ole onnistunut, mutta hän on yrittänyt saada läpi kaikkein radikaalimpia mahdollisia vasemmistolaisia ehdotuksia. Mä olen jossain tämän sanonut jo aikaisemminkin, mutta Biden meni noihin vaaleihin sammutetuun lyhtyyn. Eli hän puhui yhtä asiaa, mutta sitten sillä taustalla oli olemassa vaaliohjelma, joka oli itse asiassa hyvin radikaalinen vasemmistolainen vaaliohjelma. Sitä ei koskaan mainostettu. Se oli olemassa, jos joku halui mennä lukemaan sen sieltä demokraattien internetsivulta, niin sieltä sen näki, mutta siitä ei puhuttu, koska se ei ole, siitä puhuminen ei ole tuon vaalivoittoa. Niin mieluummin Biden esiintyi sitten tällaisena keskustalaisena, tai hän on keskustalainen ihminen, aina ollut, koska sillä tavalla voitiin voittaa vaalit, plus sitten siihen voi lisätä vaalivilppin. Mutta Barack Obama henkilökohtaisesti järjesti asiat niin, että vasemmistolaisin avoimesti sosialistinen osa demokraattipuoluetta pääsi laatimaan sen vaaliohjelman. Biden kulissina, keskustalaisena miehenä ja siellä taustalla tämä hyvin radikaali vasemmistolainen ohjelma, jota sitten on yritetty toteuttaa. Se ei vaan ole onnistunut. Siis lainsäädännöllisesti se ei ole onnistunut, mutta sitten presidentin määräyksillä osia siitä on toteutettu. Ja tavalliset amerikkalaiset on havahtunut tähän todellisuuteen. He äänesti jotain, jota ei tullutkaan.
Joo, hän äänesti niinkö, joo kyllä. No kuinkahan tuota niin hyvin Bidenilla sitten oikeasti on tämä valta itsellänsä vai vaikutetaanko siellä hänen kulisseissa enemmänkin siihen tuota hänen toimintaan, että Biden on itse vaan tietyllä tavalla semmoinen marionetti, jota liikutellaan tässä ja keula kuvaa. Niin. Niin se, en mielellään sano tätä, mutta kyllähän se niin on kyllä, jokainen asioita seuraava ja katseleva näkee sen, että hän on enemmän kulissipresidentti kuin aktiivinen toimija, mutta näin se oli suunniteltukin. Hän on vaan varjo entisestään. Katsoo Bidenia tänään, vertaa Bidenia silloin Obaman kaudella, kun hän oli varapresidentti, niin siinä on hyvin suuri muutos tapahtunut ja pelkästään hänen käyttäytymisessä. Voi sanoa, että on enää kuori jäljellä siitä miehestä, jolla oli hyvin pitkä poliittinen ura. Noin 50 vuotta hän yritti päästä presidentiksi, se ei koskaan onnistunut. Sitten hänelle järjestettiin Valkoinen talo, mutta valitettavasti hän ei ollut sitten enää tehtäviensä tasalla. Hän ei enää pysty täysimittaisesti paneutumaan asioihin, eikä selvästikään hän ole se. No kyllähän lopulliset päätökset tekee, virallisesti presidentti tekee, mutta siellä kulissien takana on hyvin paljon toimijoita Obaman hallinnosta, toimijoita, jotka manöveeraa siellä taustalla. Eikä tämä ole mitään salaliittoteoria. Mä tiedän, että joku sanoi, että nyt se levittää salaliittoteoria. Tämä on hyvin dokumentoitu asia. Obama, Biden itse, silloin vaalikampanjan aikana jo puhui tästä hyvin avoimesti, että kuinka Biden ei enää ole siinä kunnossa, että hän pystyisi täysmittaisesti toimimaan presidenttinä. Hän itse puhui tästä moneen kertaan, ei enää puhu, mutta aikaisemmin puhui. Ja se me tiedetään, että Obama häärää sillä tausta. Hän on ensimmäinen presidentti, joka jäi presidenttikautensa jälkeen Washingtoniin. Hän pitää jatkuvaa yhteyttä kongressin demokraatteihin. Siellä on yhteisiä strategiasessioita ja kaikki Obaman entiset avustajat on siellä Bidenin Valkoisessa talossa. Joo, tosiaankin tämä Bidenin ohjelma, niin kuin sanoit, on nyt hyvin vasemmistolainen ja se olisi tuskin mennytkään läpi niin kuin semmoisenaan. Eli siihen tarvittiin tuommoinen keskustalainen keulahahmo, että se saatiin runnottua läpi, mutta nythän sitten nämä sydänmaiden ihmiset ei voi missään nimessä hyväksyä tämmöistä politiikkaa. Niin kuinka kaukaa haettua on ajatella, että Yhdysvalloissa voisi jopa sisällissotaa syttyä tämmöisen toiminnan perusteella? Niin. Kyllä, mä sanoisin, että Yhdysvallat on edelleenkin siinä sisällissodan reunalla, hoippuu siinä. Niin kauan kuin näitä äärivasemmistolaisia hankkeita ei oikeasti saada toteutettua, niin tämä tilanne on tavallaan jähmettynyt siihen Yhdysvallat molemmilla puolilla. Tätä syvästi kahtia kansakuntaa hoippuu vain sisällissodan reunalla. Mutta yksikin merkittävä muutos, niin se voi jomankumman puolen ajaa käytännöllisesti katsoen sisällissotaan. Onhan siellä pienimuotoista väkivaltaa jatkuvasti käytetään. No, yksi esimerkki, korkein oikeus on nykyään niin sanottujen originalistien käsissä, ja korkeimmalta oikeudelta voi tulla päätöksiä, jotka toiselle puolelle, vasemmistolaiselle puolelle Amerikkaa on hyvin radikaaleja ja ei missään tapauksessa voi hyväksyä. Ja jos heillä ei ole valtaa puuttua siihen lainsäädännön kautta, niin sitten on katuväkivalta, on se toinen tie. Niin kuin silloin kesällä ennen vaaleja nähtiin. Tämäkin on sellainen asia.
Yhdysvalloissa oli ihan oikeasti vallankumousyrityksiä silloin. Joo. Puhuttiin vaan siitä Euroopassakin, että Black Lives Matter -liike, rauhanomaisia poliisiväkivallan, rauhanomaisia rasistisen poliisiväkivallan vastaisia mielenosoituksia. Oli paljon, joo. Mutta oli myös ihan oikeata järjestäytynyttä väkivaltaa, poliittista väkivaltaa, jolla yritettiin ihan oikeita vallankumousta, vasemmistoista vallankumousta useassa eri kaupungissa Yhdysvalloissa. Joo. Ja monta sataa mellakkaa, jotka oli äärivasemmiston järjestämä. Kyllä, siellä äärioikeistossakin väkivaltaa käytetään molemmilla puolella. Niin, ja sitten loippuu siinä sellaisella täysmittaisen sisällissodan reunalla. Toivottavasti ei tapahdu mitään, mikä jommankumman puolen yllyttää paljon nykyistä laajempaa väkivaltaa. Joo, ja sitten kun seurasi niitä jotakin uutislähetyksiä niistä mellakosta silloin vaalia ennen, niin siis poliisikinhan oli monessa paikassa, ettei ne puuttunut siihen, vaan ne antoi niinku ryöstää kauppoja ja polttaa autoja sun muita. No, monessa osavaltiossa, monessa kaupungissa poliisia kiellettiin puuttumasta niihin demokraattien hallitsemissa tällaisissa hyvin vasemmistolaisissa suurkaupungeissa. Poliisi ei saanut puuttua asiaan. Ja noissa kaupungeissa, Portland, Los Angeles, näitä on hyvin monta, yleinen syyttäjä, joka Yhdysvalloissa valitaan vaaleilla, demokraattien vasemmistolaitaa edustava, ennakoivasti julkisti tällaisia pitkiä listoja siitä, mistä rikoksista ei tulla pidättämään ja asettamaan syytteeseen. Koska tässä, tässäkin taistelee kaksi hyvin erilaista käsitystä siitä, mitä Amerikka on, mitä hyvä yhteiskunta on. Kyllä. No joo, sitten semmoinen aihe mua kiinnostaa, jota ei ole niin kuin Suomen mediassa kyllä esitetty ollenkaan, niin on tämä, kun vähäkästi Yhdysvalloissa niin kuin esitettiin erikoissyyttäjä tämän John Durhamin semmoinen raportti, joka näyttäisi osoittavan, että Hillary Clintonin kampanja olisi vakoillut niin kuin Donald Trumpia silloin presidentin vaalien alla, ja jopa silloin, kun Trump oli jo Valkoisessa talossa. Niin miten tässä, mistä tässä on niin kuin kyse tässä raportissa? No, näitä raportteja on jo aika monta tullut. Ja tuossa nimenomaisessa tapauksessa se ei ole varsinainen raportti, vaan se on erityisesti Durhamin oikeudelle antamat asiakirjat, josta paljastuu se, että tosiasiassa Hillary Clintonin vaaliorganisaatio palkkasi lakitoimiston, Coye Perkins -lakitoimiston, joka yhtäältä keräsi nämä tiedot, jotka nyt on osoitettu täysin perättömiksi siitä, miten Trumpilla oli jonkinlainen salaliitto venäläisten kanssa niiden 2016 vaalien varastamiseksi, jota tutkittiin sitten melkein läpi Trumpin presidenttikauden ja osoitettiin, että ei siinä ollut mitään perää. Se oli Hillary Clintonin kampanjaorganisaation Coye Perkins -lakitoimiston kautta se oli vain lokakampanjaa. Joo. Hyvin systemaattisesti sellaista. Ja nyt Durhamin tutkimuksessa, erityisyyttäjän tutkimuksessa on paljastunut samanaikaisesti nämä samat toimijat, Coye Perkins -lakitoimisto, Mark Elias, joka on demokraattipuolueen niitä kaikkien merkittävimpiä lakimiehiä, ollut jo hyvin pitkän aikaa, ja muut toimijat siellä samassa lakitoimistossa, niin myös tosiaan sen voi sanoa, että vakoilivat Trumpin kampanjaorganisaatio, Trumpin asuntoa New Yorkissa ja sitten Valkoista taloa myös. Miten tämä tehtiin Durhamin
oikeudelle toimittamien tietojen mukaan, niin oli internetpalvelimia. Yksityinen yritys heidän puolestaan tunkeutui niillä internetpalvelimille, joita Valkoisessa talossa käytettiin ja ennen sitä Trumpin kampanjaorganisaatiossa. Ja sieltä varastettiin tietoja, joista sitten koottiin taas harhaanjohtavia raportteja, annettiin ne FBI:lle, CIA:lle ja medialle. Eli tämä oli hyvin suuri systemaattinen operaatio. Me ei vielä läheskään kaikkea siitä tiedetä. Ja tietenkin täytyy sanoa, että ketään ei ole vielä tuomittu näistä rikoksista. Syytteisiin on jo asetettu. Erityissyyttäjä on asettanut, jos nyt oikein muistan, niin 3 Hillary Clintonin palkollista tähän mennessä. Ja tänne internetyhtiön johtaja, joka oli mukana tässä operaatiossa, niin häntä myös on suuri valamiehistö jo kuullut, ja hän on usean otteeseen tämän päivän, tänään, tai varmaan se oli eilen, julkistettu. Ja ihan uusimpien tietojen mukaan, niin tämän internetyhtiön johtaja on usean otteeseen vedonnut niin sanottu 5. artiklaan, eli perustuslain 5. artikla siitä, että kenenkään ei Yhdysvalloissa täydy antaa tietoja, joita voi käyttää heitä itseään vastaan, heidän syytteeseen asettamiseksi. Eli tämä on hyvin suuri skandaali, josta tosiaan ei Euroopassa kerrota mitään. Yhdysvalloissakin kesti hyvin kauan ennen kuin niin sanottu valtamedia sanoi tästä mitään. Toisaalta republikaanien senaattori Marco Rubio esimerkiksi on jo julistanut, että tämä on yksi Yhdysvaltain koko historian suurimmista poliittisista skandaaleista. Ja ennen pitkään se koko totuus tulee esille. Erityisyyttäjä Durham jatkaa tutkimuksia. Joo, kyllä tämä on niinku todella niinku iso juttu. Ja sitten se on mielenkiintoista, että silloin Clintonin kampanjassa oli niinku mun käsittääkseni niinku pääneuvonantajana sen niminen kaveriko Jake Sullivan. Ja hänhän ainakin on näissä jossakin haastatteluissa, joita on nyt näytetty silloin 2016 vuodelta, niin hän nimenomaan niissä kertoi, että miten Trumpilla olisi ollut yhteyksiä niin Venäjän hallitukseen, ja sitä Trumpista niin muovattiin vähän niin semmoista Venäjän agenttia tai semmoista jopa tuota, niin, ja tämä Sullivan levitti sitä, että se olisi saatu näistä tietokoneista semmoinen tieto, kun he oli hakkeroinut niihin koneisiin, niin tuota niin, nythän ilmeisesti on käynyt sillä, että niin kuin kerroikin äsken, että ei ole mitään todisteita siitä, että täällä Trumpilla olisi ollut noita Venäjä-kytköksiä, mutta sen sijaan nyt sitten nämä on jäänyt kiinni itse tuosta niin kuin vakoilusta ja hakkeroinnista tämä Clintonin kampanja, mutta se, tästä Sullivanista vielä, niin itse asiassa tämä Sullivanhan on nyt korotettu tuosta asemasta, ja nyt hän toimii niin kuin tämän Bidenin kansallisen turvallisuuden neuvonantajana ja yhtenä päämiehistä, joka niin kuin tässä Ukrainan kriisissäkin niin kuin edustaa Yhdysvaltoja. Niin tämä on kyllä aika mielenkiintoista. Joo, toi pitää paikkansa. Jake Sullivan oli yksi Hillary Clintonin kampanjaorganisaation tärkeimmistä neuvonantajista ja hyvin aktiivisesti levitti tätä valheellista tarinaa. Ei koskaan kertonut, että he on itse hakkeroinut sinne Trumpin organisaation ja muita kautta saanut näitä niin sanottuja tietoja, jotka sitten ei pitänytkään paikkansa. Mutta he tiesivät, että ne ei pidä paikkansa. Nämä käy oikeusdokumenteista kyllä hyvin selvillä. Hän oli hyvin aktiivinen silloin 2016 vaalikampanjan aikana näiden tarinoiden levittämisessä. Ja tosiaan hän on Bidenin turvallisuusneuvonantaja tällä hetkellä. Joo, se kyllä ainakin minussa herättää huolta, että noin epäluotettavaa kaveri on siellä semmoisessa virassa nyt. Mut siis 2016 ja 2020 vaaleissa demokraatit siis ihan oikeasti ajatteli, että Yhdysvallat tuhoutuu ja maailma tuhoutuu, jos Trump pääsee Valkoisen taloon, koska he on niin täydellisesti oman ideologiansa siihen uskovia, ja Trump edusti
jotain täysin erilaista. Ja oli arvaamaton. Se pelättiin silloin jo 2016, jos hän pääsee presidentiksi, niin hän oikeasti voisi tehdä sen, mitä hän lupasi tehdä. Ja sitten republikaanille tuli enemmistö myös kongressissa. Trump pystyi tekemään sen, mitä hän lupasi tehdä. Tämä oli eksistentiaalinen uhka kaikille sille, niin Yhdysvaltain vasemmisto uskoo. He oli valmiita käyttämään kaikkia keinoja Trumpin valtaantulon estämiseksi, ja sitten kun hän oli presidentti, niin hänen presidenttinä toimimisensa estämiseksi ja hänen erottamisekseen niin pian kuin mahdollista, mutta sehän ei tietysti onnistunut. Joo, ja itse asiassa demokraatithan haastoi Trumpin 2 kertaa oikeuteen Trumpin presidenttikauden aikana. Ja siinä ensimmäisellä oikeushaasteessa, niin siinähän oli kyse vähän niin kuin siitä, kun Trump olisi mukaan niin jotenkin väärin mun käsittääkseni painostanut Ukrainan presidenttiä, tätä nykyistä presidenttiä, mutta siihen juttuunhan sitten liittyi myös tämä Joe Bidenin Hunter-poika, eli Hunter Biden, ja Hunter Bidenhan sai niin semmoisessa ukrainalaisessa Burisma-kaasuyhtiössä niin ihan johtokunnan jäsenen paikan, ja sitten on niin todettu, että tästä oli hyvin korruptoitunut tämä koko kaasuyhtiö, ja sitten sinnehän lähdettiin semmoinen Viktor Shokin niin tutkimaan sitä korruptiota, mutta sitten siitä mediassa rupiasi tulemaan tietoa, että hän on itsekin niin jotenkin korruptoitunut ja sekaantunut korruptioon tämä tutkija, niin Bidenhan sitten itse, tämä Joe Biden, niin vuonna 2016 kertoo, että Ukraina ei saa semmoista isoa rahasummaa, minkä Yhdysvallat olisi niin antanut Ukrainalle, että he ei saa sitä, jos ei he erota tätä Shokinia. Ja sittenhän se erotettiin, se Shokini, ja sitten niin sen tilalle tuli uusi kaveri, joka sitten lopetti nopeaa tämän Burisma-kaasuyhtiön niin tutkimisen. Niin tämä on aika mielenkiintoinen juttu, ja sitten siihen liittyy semmoinen Hunter Bidenin läppäri helvetistä, miksi on nimetty se. Että voisiko tästä ulottuvuudesta kertoa enemmän? Joo, tämäkin on Yhdysvaltain oikeuslaitoksessa edelleen. Tutkitaan tämä asia, syytteitä on tulossa. Siellä on vaalikampanja aikana, 2020 vaalikampanja aikana, ja tiedettiin paljon näitä asioita, mutta tämäkin sensuroitiin valtamediasta kokonaan pois. Mutta ei oikeuslaitoksesta, siis syyttäjät tutki asiaa ja asia etene, koska siellä ihan oikeasti tapahtui paljon väitettyjä rikoksia, joista on todisteita. Hunter Biden, Joe Bidenin poika, hänellä ei ole minkäänlaista energia-alan asiantuntemusta, mutta suurin piirtein heti kun Joe Bidenista tuli varapresidentti ja hänellä annettiin tehtäväksi Ukraina-suhteiden hoito silloin Obaman kaudella, niin yllättäen yhtäkkiä hänen poikansa pääsi tämän Burisma-yhtiön johtokuntaan, niin sai miljoonia dollareita sieltä. Joo. Hänellä ei ollut minkäänlaista asiantuntemusta siltä alalta. Hän sai myös miljoonia dollareita Moskovan pormestarin vaimolta. Mistä hyvästä, niin se on vielä epäselvää. Kiinalaiselta valtioyhtiöltä ja niin edelleen. Nämä on suuria skandaaleita, korruptioskandaaleita, jotka oli tiedossa jo vaalikampanjan, 2020 vaalikampanjan aikana, jos näistä julkaistiin parikin kirjaa silloin, mutta se hyvin tehokkaasti häivytettiin Yhdysvaltain valtamediasta, koska se olisi tietysti sotkenut sen vaaliasetelmia. Mutta tässäkin tapauksessa ennen pitkään se totuus tulee julki. Me ei nyt tarkkaan ottaen tiedetä, mitä kaikkea siellä on tapahtunut, mutta paljon epämääräistä on tapahtunut. Niin, ja sitten eikö, kun tämä Trumpihan niin olisi halunnut jotakin, että se Ukrainan presidentti olisi niin tutkinut sitä, niin siitähän nämä demokraatit kimpaantuu oikein kunnolla. Ja sitten eikö se ollut yksi niin syy, miksi ne haastoi Trumpin nimenomaan tähän valtakunnan oikeuteen? Joo, silloin ensimmäisellä kerralla. Joo. Sehän väite oli, että Trump on puhelimessa
Ukrainan presidenttiä painostanut tutkimaan näitä korruptioasioita. Ja jos ei Ukrainan presidentti suostu niitä tutkimaan, niin Yhdysvallat ei anna enää aseapua. Tosiasiassahan Trump ei koskaan puhelimessa eikä missään muuallakaan mitään tällaista uhkausta esittänyt. Aseapu, kongressin määräämä aseapu oli hetken verran pidätettynä. Siis ei sitä ei annettu hetken verran, mutta ennen sitä Trump luovutti Javelin panssaritorjunta-aseita Ukrainalle ja paljon muuta apua, josta Obama ja Biden oli aina kieltäytynyt. Eli pitää erottaa nämä poliittinen peli, joka oli hyvin härskiä Yhdysvalloissa, on edelleen, mutta näissä asioissa varsinkin, ja sitten se todellisuus siellä taustalla. Tuossa Trumpin ensimmäisessä valtakunnan oikeudessa näitä asioita käsiteltiin, ja Trump osoitettiin syyttömäksi. Kyllä. No, oliko tuosta läppäristä siis siitä enemmän tietoa, että mitä se niinku sisälsi tämä läppäri helvetistä? Joo, sehän on sellainen, se oli silloin vaalikampanjan aikana, löydettiin jostain tietokoneiden korjausliikkeestä tällainen läppäri. Ja se on ihan oikea, se oli. Silloin valtamedia sanoi, että eihän tämä ole jotain venäläisten disinformaatiokampanja, ei mitään tuollaista tapahtunut, mutta se meni FBIlle ja se oli ihan totta. Et siellä sisällä löytyi näitä kaiken näköisiä dokumentteja näistä Bideneiden korruptoituneesta toiminnasta Ukrainassa, Moskovan pormestarin kanssa, Kiinan valtioyhtiöiden kanssa ja niin edelleen. Ja sitten löytyy hyvin paljon videomateriaali, jotka nyt on julkaistu viime viikkoina Hunter Bidenin yksityiselämästä, mikä on ollut aika onnetonta hänen elämänsä, mutta kaikkia tällaista materiaa sieltä löytyy ja ne on syyttäjien käsittelyssä ja oikeudessa ennen pitkää. Oikeuslaitoksessa sitten ennen pitkään tulee se lopputulos. En pysty ennakoimaan tässä vaiheessa, mikä lopputulos on. Olennaista on se, että kaikki tämä sensuroitiin hyvin tehokkaasti silloin vaalikampanjan aikana. Joo, niin joo, ja varmasti sillä oli sitten osaltaan vaikutus vaalitulokseenkin. No, siitä on ihan tutkimuksia olemassa, on kysytty amerikkalaisilta, tiesikö he näistä Hunter Bidenin ja Joe Bidenin väitetysti korruptoituneista operaatioista Ukrainassa, Venäjällä, Kiinassa. He ei tiennyt. Sitten kysyttiin, että jos he olisivat tienneet, niin olisiko se vaikuttanut heidän äänestyskäyttäytymiseen. Ja olisi vaikuttanut, hyvin selvästi olisi vaikuttanut näiden tutkimusten mukaan. Kyllä, eli tietyllä tavalla tuo on sellaista vaalivaikuttamista ollut kyllä. Demokraatit on sitä harrastanut. No joo, sitten. Mainostan, jos tämä näkyy. Molly Hemingway. Kaikkien pitäisi lukea tämä kirja, joka on näistä asioista kiinnostunut. Hyvin kattavasti dokumentoitu kirja siitä demokraattien vaalioperaatiosta 2020. Hyvin, no oikeastaan jo 2016 alkaneesta operaatiosta, mutta se on siis oikeasti dokumentoitu. Se ei ole mitään salaliittoteoriaa. Joo, kyllä. No tuota niin, tuosta voitaisiin mennä siihen tähän itse vaalien jälkipyykkiin sitten, että siellähän mun käsittääkseni niin Arizona esimerkiksi suoritti uudelleen laskennan, niin mitä se kertoo, se kone suoritti sen uudelleen laskennan ja tapahtuuko sitä muuhallakin? Joo, no se ei ollut virallinen uudelleenlaskenta, vaan se oli, tiedän mikä se edes suomeksi oli se sana, se oli yksityinen yhtiö, joka Arizona viranomaiset palkkasi tarkistamaan tätä ääntenlaskua. Sieltähän löytyi, siitä osavaltiosta löytyi joitain satoja lisääniä Bidenille ja sitten löytyi sellaiset noin 50 000
sellaista ääntä, jotka oli hyväksytty laittomasti, joita ei olisi pitänyt hyväksyä. Ja samanlainen tilanne monessa muussa osavaltiossa, siis näissä vaankieliosavaltioissa, ratkaisuissa osavaltiossa. Noissa vaaleissahan Biden ja Trumpin erotus oli vähän yli 40 000 ääntä. Siis koko valtakunnassa on huomattavasti enemmän, siis monta miljoonaa ääntä, mutta sillä ei ole merkitystä Yhdysvaltain vaalijärjestelmässä. Jos näissä vaankieliosavaltioissa vähän yli 40 000 ääntä olisi siirtynyt puolelta toiselle, niin vaalitulos olisi ollut toinen. Ja melkein kaikista näistä osavaltiosta on tutkimuksissa löytynyt tuollaista 40-50 000 ääntä, jotka hyväksyttiin, joita ei lakien mukaan olisi pitänyt hyväksyä. Ei me tietysti tiedetä, ketä nämä ihmiset äänesti. Vaalivilppi on harhaanjohtava sana tavallaan, koska mitä nämä tällaiset äänet oli laittomasti annetut äänet, niin nämähän oli sellaisia ääniä, postiääniä, josta puuttuu esimerkiksi päivämäärä, puuttuu allekirjoitus, vaikka lakien mukaan sellaiset täytyy olla näissä äänissä, jotta pystytään varmistamaan, että vaalivilppiä ei tapahtunut. Ja sitten siellä oli kyllä niin paljon, niin hämäräperäistä operaatiota monessa osavaltiossa. Esimerkiksi Wisconsinin osavaltiossa demokraatit meni vanhan kotien dementtiaosastolle. Tämä on kaikki dokumentoitua, ei tämä ole. Joo. Spekulaatioita. Sieltä mentiin kysymään dementtiapotilaalta, että ketä he haluaa äänestää, jos ei heiltä oikein saatu kunnollisia vastauksia. Niin kysyttiin, että kenestä entisestä presidentistä he pitää, niin monet piti esimerkiksi John Kennedystä, joka on kuollut tai murhattu aikoja sitten. No sitten ajateltiin, että he varmaan haluaa nyt äänestää Joe Bidenia. Tällaisia operaatioita tapahtuu kyllä hyvin, ja tämä on vain yksi esimerkki, hyvin häikäilemättömiä operaatioita tapahtuu näissä vaaleissa, 2020 vaaleissa. Ja se on kaikki dokumentoitu asia, se ei ole mitään spekulaatiota. Joo, ja sitten niin tämän koronan varjollahan ennen näitä vaaleja tätä koko vaalijärjestelmää, äänestysjärjestelmää muutettiin tietyllä tavalla. Ja muistaakseni sä oot kertonutkin siitä, että se ei tapahtunut niin kuin sen mukaan, niin kuin olisi pitänyt tapahtua tämmöinen vaalijärjestelmän muuttaminen, että siinä tehtiin niin kuin lainvastainen toiminta. Joo, tämähän on se kaikkein merkittävin laittomuus noissa 2020 vaaleissa, mutta kuka oli vastuussa siitä, niin se oli se ihan sama mies, Mark Elias, joka Trumpin organisaation hakkeroinnin järjesti ja keräsi nämä niin sanotut Steele-raportin näitä valheita Trumpin ja venäläisten vaalisallitusta, niin sama mies järjesti tämän vaalijärjestelmän muuttamisen. En nyt muista tarkkaan, se oli noin 30 osavaltiossa. Monessa tapauksessa just ennen vaaleja muutettiin osavaltion kuvernöörin tai osavaltion oikeuslaitoksen tai paikallisten vaaliviranomaisten päätöksellä tätä vaalijärjestelmää. Esimerkiksi niin, että enää ei vaadittu allekirjoituksia postitse lähetetyissä äänestyslipukkeissa, mikä lain mukaan vaaditaan. Päivämääriä ei vaadittu. Ei pystytty lainkaan tarkistamaan, että onko nämä äänet annettu ennen vai jälkeen vaalipäivää ja niin edelleen. Kaikki tämä oli järjestelmällisesti tehtyä operaatiota, johon pyydettiin tosiaan eri demokraattikuvernööreiltä tai osavaltioiden oikeuslaitoksilta, tuomareilta päätös. Vaikka perustuslain mukaan jokaisen osavaltion parlamentti yksinään voi päättää presidentinvaalien käytännöistä. Eli siinä on hyvin selvä perustuslain rikkomus. Ja korkein oikeus, joka käsitteli näitä asioita ennen vaaleja, niin myös totesi näin. Mutta valitettavasti silloin korkeimmasta oikeudesta puuttui yksi tuomari. Amy Coney Barrett oli vasta
siinä prosessissa, nimitysprosessi oli kesken, demokraatit hyvin, niin pitkään kuin hän pystyi, niin jarrutti tätä prosessia. No, korkeammalla oikeastaan puuttui yksi tuomari, niin siellä ei pysty tekemään asiasta sitovaa päätöstä ennen vaaleja. Ja sitten vaalien jälkeen se oli liian myöhäistä. Kyllä nämä asiat meni korkeamman oikeuden käsittelyyn vaalien jälkeenkin, ja sieltä annettiin erinäisiä päätöksiä. Jossain päätöksissä vedottiin niin sanottu locus standi oppiin, eli kenellä on oikeus nostaa kanteita asiasta. Ja sitten päätettiin, että Trumpin vaaliorganisaatio ei ollut tällainen asianomistaja, eli sitä asiaa ei käsitelty ollenkaan. Ja toisessa päätöksessä Latches-periaate, nämä amerikkalaisen oikeusjärjestelmän periaatteet, Latches-periaatteen mukaan, niin se oli liian myöhäistä käsitellä asiaa vaalien jälkeen, niin sitten sitä ei käsitelty. Hyvin helposti mediassa kerrotaan sitä tarinaa, että eihän missään oikeusistuimessa koskaan todettu, että mitään vaalivimpia on tapahtunut. Joo, mutta kun sitä ei käsitelty, niitä asioita ei otettu todiste käsittelyyn. Mutta joo. Parissa tapauksessa ja näissä suurissa kysymyksissä sitä ei koskaan otettu lopullisen todiste käsittelyyn. Joo, tämä on niinku justiinsa tämä näkökulma, minkä sä nyt kertoit, niin ei tästä ole, niinku, mä en ole mediasta lukenut mistään tämmöistä informaatiota, että ei suurella yleisöllä ole mitään käsitystä, mitä siellä oikeasti on tapahtunut, ja että siellä kumminkin, että oikeastikin toimittiin niinku laittomasti siellä, kun parlamentilla olisi ollut se valta vaan tehdä se muutos, niin sitten se tehtiin vastoin sitä. Joo, hyvin monessa osavaltiossa näin tehtiin, niin se oli systemaattinen operaatio, joka demokraattipuolueen, tämä sama Coya Perkins-lakitoimisto, joka tässä Trumpin hakkeroinnissa ja näissä muissa operaatioissa oli se keskeinen toimija tai väline. Hillary Clintonin palkkaamia ihmisiä, siis toisin sanoen nämä oli. Ja, no, siitä tuli hyvin pitkä tarina, mutta sitten esimerkiksi Facebookin Zuckerberg antoi siis miljoonia dollareita rahaa paikallisille vaalilautakunnille erilaisiin operaatioihin, joilla yritettiin saada nimenomaan demokraattiäänestäjiä äänestämään. Ja se selvästi toimi myös. Palkattiin sinne. Tämä voi kuulostaa suomalaisille ihan oudolta. Kyllä amerikkalaisille tämä kuulostaa oudolta, jos se tietää. Zuckerbergin rahoilla, monilla miljoonilla, palkattiin paikallisen vaalilautakunnan sisälle demokraattipuolueen aktivisteja, jotka sitten sieltä vaalilautakunnan sisältä toteutti näitä operaatioita. Tämä on kaikki dokumentoitu asia. Joo, tuo on niinkö, jos tämmöisiä menisi niinkö ihan vaan tuossa sanomaan, että siellä on ollut tämmöisen, niin helposti saa leiman niinkö tämmöisestä, että sä oot salaliittoteoreetikko ja ei tuolla ole mitään niinkö todisteita, mutta niinkö kerrot, niin asialla on todistusaineistoa. Joo, ei tässä ole mitään salaliittoteoriaa tässä asiassa. Kyllä niitä on olemassa paljon noihin vaaleihin liittyviä salaliittoteorioita myös. Mutta kaikki tämä, mitä mä sanoin, tämä on dokumentoitu hyvin tarkasti tiedossa oleva asia. Joo, se on vaan valitettavaa, että sitten nämä isot uutisjätit, CNN ja tämmöiset niin kuin NBC ja nämä, niin ne on niin vasemmistolaisia, että ne tuo vaan sitä yhtä vasemmistolaista näkökulmaa esille, ja sitten Suomen media ottaa sieltä sen, mitä Yhdysvallassa tapahtuu, ja informoi Suomen kansalle, niin Suomen kansa on täysin niin kuin tämän tietyn liberaalin vasemmistolaisen näkökulman armoilla kaikesta siitä, mitä Yhdysvalloissa tapahtuu. Niin, Yhdysvaltain media on jo hyvin kauan aikaa sitten politisoitunut, täytyy sanoa, että molemmilla puolilla se on politisoitunut. Eli sieltä maasta on hyvin vaikea löytää sellaista mediaa, joka vain raportoi faktat. No kyllä CNNkin raportoi faktat, mutta ne on yleensä upotettu sellaisen kommentaarin keskelle, että niitä hyvin vaikea sieltä löytää. Ja kaikki mahdollisin keinoin yritetään ohjata sitä kuuntelijaa tai lukijaa siihen ennalta valittuun johtopäätökseen.
Siis tosiasia on myös se, että, ja tästäkin on hyvin paljon tutkimuksia, täällä Yhdysvaltain valtamedian suuret kanavat, CNN, MSNBC ja niin, oli hyvin aktiivisesti mukana demokraattien vaalikampanjatyössä. Levittämässä siis tarkoituksellisesti yhtä tarinaa, sivuttamassa kaikki muut tarinat ja tiedot, koska ei siinäkään ole mitään salaliittoa. Näiden suurten kanavien johtajat ainakin ja aika monet toimittajatkin yksinkertaisesti vaan on samaa mieltä kuin demokraatit ja sanotaan yliopistoeliitti Yhdysvalloissa. He ihan oikeasti uskovat, että Trumpin vallassa säilyminen on eksistentiaalinen uhka, niin kuin se olikin heidän käsityksellään siitä, mitä Amerikan pitäisi olla. Koska tosiaan Trump hyvin tehokkaasti toteutti sitä, mitä hän lupasi toteuttaa, ja tulokset oli hyvin merkittäviä. Sen takia hän oli vaara. Joo, no miten sitten nyt, kun tänä vuonna on tosiaan tulossa marraskuussa ne välivaalit, niin onko tämä äänestysjärjestelmä, onko siihen nyt tehty mitään niin semmoisia palauttavia muutoksia, mitä nämä republikaanit toivoisivat, että siitä tulisi niin luotettavampi tästä tulevasta äänestyksestä? Hyvin monissa osavaltioissa, jos republikaaneilla on valta, niin he on säätänyt uusia lakeja, joita sitten tietysti demokraatit, ja valitettavasti se on Suomenkin media, vääristelee. Ja sanoo, että se on äänestämisen estämislakeja, äänestämisen vaikeuttamislakeja, rasistisia lakeja, joilla yritetään estää latinoiden tai afrikkalaisamerikkalaisten köyhiä äänestäminen niin edelleen. Tosiasiassa näissä laissa on kysymys siitä, että yritetään estää vaalivilpin tapahtuminen niin, että kaikilla amerikkalaisilla on varmuus siitä, että vaalitulokset ihan oikeasti on oikeita vaalituloksia. Mm. Kyllä. Siis, kun äänet on annettu, varsinkin kun ne on postiäänejä, ei kukaan voi jälkikäteen katsoa, että onko tämä, ei siinä ole ihmisen nimeä siinä äänestyslipukkeessa, niin ei kukaan pysty jälkikäteen, tai se on ainakin hyvin hyvin vaikeaa jälkikäteen osoittaa, että tässä on vaalivilppiä tapahtunut. Eli täytyy ennen sitä äänestämistä varmistaa. Esimerkiksi suomalaisille tämä kuulostaa varmaan ihan normaalilta. Kun menee äänestyspaikalle, niin täytyy todistaa, että on oikeasti äänestysoikeutettu. Mm. Siis täytyy näyttää ajokortti tai passi tai joku, jolla todistaa, että on Yhdysvaltain kansalainen ja on äänioikeutettu. Tästä on tehty uusia lakeja. Ja niin ihmeellinen asia. Ja sitä kutsutaan sitten äänestämisen vaikeuttamiseksi tai äänestämisen estämiseksi. Ja argumentti on se, että eihän köyhillä amerikkalaisilla ole ajokorttia tai passia. Eli tällä yritetään sitten kuulemma demokraattien ja etnisten vähemmistöjen äänestäjien äänestäminen estää tai vaikeuttaa. Tosiasiassa kaikki, jotka saa liittovaltiolta avustusta Yhdysvallassa, niin saa dokumentit siinä samalla, jolla voi oman henkilöllisyys todistaa. Jokainen, joka menee jalkapallootteluihin Yhdysvalloissa tai elokuvateatterinkin monissa tapauksissa, niin joutuu todistamaan henkilöllisyytensä. Ei nämä ole niin ihmeellisiä asioita, mutta nämä on politisoitu, nämä asiat. Joo, ja sitten se on selvä asia, että se pitäisi niinku pystyä sillä kunnolla vahvistaa, että kuka on kyseessä, kun äänestetään. Muutenhan se ei ole ollenkaan niinku virallista. Ja sitten postiäänestyksen osalta täytyy vielä sanoa, että se järjestelmä, joka monissa osavaltioissa, demokraattien hallitsemissa osavaltioissa toteutettiin viime vaaleissa, niin sehän oli sellainen järjestelmä, että siltä liittovaltiolta lähti jokaiseen postiosoitteeseen äänestyslippu. Joo. Kukaan ei voinut tietää, kuka se äänestyslipun palauttaa. Kuka on jo äänestänyt, kuka ei. Lain mukaan siihen piti kirjeeseen
laittaa allekirjoitus ja päivämäärä, mutta sitten päätettiin paikallisesti, että ei niillä päivämäärillä olekaan väliä. Oletetaan, että nämä kaikki äänet on annettu ennen vaalipäivää. Ja sitten toinen ongelma, piti vahvistaa, tämä on hiukan monimutkaista, kun Suomessa ei ole tällaista järjestelmää, mutta pitää verrata siinä äänestyslipukkeessa tai siinä kuoressa, ei siinä varsinaisessa lipukkeessa olevaa allekirjoitusta, siihen allekirjoitukseen, mikä siellä vaaliviranomaisella on, että varmasti on sama ihminen. Joo. Mutta jos osavaltio lähettää jokaiselle ihmiselle äänestyslipukkeen, niin ei heillä ole sellaisia allekirjoituksia, joita he voivat verrata. Tämä on, no, amerikkalainen järjestelmä on hyvin monimutkainen ja suomalaisten on tietysti sitä vaikea ymmärtää, koska kuvitellaan, no varmaan lähtökohtaisesti se varmaan suurin piirtein samanlaista kuin Suomessa, mutta se ei ole todellakaan. Se on hyvin erilainen järjestelmä. Kyllä. No sitten Bidenhän lupasi silloin vaaleissa, että hän kumoaisi tämmöiseen niin kuin aborttiin liittyvän niin kuin Hyde, onko se sopimus vai muutos vai miksi sitä kutsutaan, niin voisiko tästä kertoa, että onko Biden nyt toteuttanut tätä, mitä hän on luvannut ja mistä tässä oli niin kuin kyse tässä Hyde-sopimuksessa? Hyde amendment, tai Hyde-lisäys, eli se on jo pitkän aikaa sitten, jos mä oikein muistan, niin 76 tai 77 lisätty. Lisätty Yhdysvaltain budjettilakeihin. Se on sellainen osio, jolla kielletään veronmaksajien varojen käyttö aborttiin. Ja Biden on pitkän poliittisen uransa aikana, koska hän on katolilainen, niin aina ollut sillä kannalla, että veronmaksajien varoja ei saa käyttää aborttiin. Mutta noissa viime vaaleissa hän sitten luopui tästä vanhasta kannastaan, niin, ja hän lupasi, että tästä lähtien, tai nyt kumotaan Hyden amendmentti ja veronmaksujen varoja aletaan käyttämään abortteihin. Hänen täytyy antaa tällainen lupaus, jotta hän tyydytti sen oman puolueensa enemmistön mielipidettä, joka on hyvin jyrkästi abortin puolella. Ja heti presidentiksi tultua, niin Biden antoi julistuksen tai presidentin määräyksen siitä, että tämä Hyden amendmentti kumotaan. Se ei nyt ole onnistunut. Eli tällä hetkelläkin budjettineuvottelussa näyttää siltä, että se säilyy joka tapauksessa. Eikö tämä ole semmoinen, että tähän niin kuin, ei ole kukaan aikaisempi Yhdysvaltain presidentti uskaltanut niin kuin koskea tähän muutokseen? Joo, ei siis tämä periaate, että veronmaksajat eivät joudu maksamaan aborteista, niin tämä on aina ollut. Siitä lähtien 70-luvulla aika pian sen jälkeen, kun korkein oikeus silloin päätti, että abortti on laillista, niin tehtiin tämä päätös, eikä kukaan ole sitä muuttanut. Ja nyt Biden haluaa sen muuttaa. No en usko, että hän henkilökohtaisesti edes haluaa sitä, mutta hän on abortin vastainen henkilö aina ollut. Mutta hänen hallintonsa haluaa sen muuttaa. Tästä täytyy erottaa se, että Biden oikeasti on keskustalainen ihminen, mutta hänen puolueensa ei ole sitä. Niin ja sitten näyttää hyvin suuri epäsuhta, mitä Biden henkilönä on aina kannattanut ja edustanut ja mikä hänen puolueensa nykyään on. Ja hänen täytyy tyydyttää sen puolueen aktivisteja ja äänestäjiä. Joo, kyllä. Sitten sä oot niin kuin kertonut, että nyt Amerikassa tapahtuu muutenkin aikaa suuria tällä aborttirintamalla ja jopa ennen kesää saattaa tulla korkeimman oikeuksien päätöksiin. Voisitko siitä kertoa, että mitä sillä nyt niin kuin tapahtuu? Joo, korkeimman oikeuden käsittelyssä on 3 eri osavaltiotason uutta aborttirajoituslakia. Ja on tarkoitus korkeimmassa oikeudessa päättää, onko ne perustuslaillisia vai ei, niin kesään mennessä. Ja on olemassa ihan realistinen mahdollisuus ensimmäistä kertaa vuoden 1973 jälkeen, että
liittovaltiotason valtakunnallinen aborttioikeus kumotaan. Ja asia palautetaan osavaltioittain päätettäväksi. Niin kuin Yhdysvaltain perustuslain mukaan pitää, olisi aina pitänyt tehdä. Tämä on taas monimutkaista perustuslaillista asiaa, joka suomalaisille varmaan kuulostaa aika odolta, mutta Yhdysvaltain perustuslaissahan määritään hyvin tarkasti, mistä asioista liittovaltio voi tehdä lakeja. Siis vaikka olisi kuinka suuri enemmistö yhdellä puolueella kongressissa, niin he ei voi tehdä lakeja kuin 8 eri asiassa. Ja niihin tosiaankaan ei kuulu aborttiasia. Niihin tosiaankaan ei kuulu sen määrääminen, koska ihmisellä mä alkaa aborttiasia. Vaan perustuslain 10. lisäys sanoo, että kaikki asiat, jotka tässä perustuslaissa ei nimenomaisesti ole myönnetty liittovaltiolle, niistä asioista päättäminen kuuluu osavaltiolle tai kansalle itselleen. Ja nyt Trumpin 3 tuomarinimityksen ansiosta niin korkeimmassa oikeudessa on sellaisten tuomareiden enemmistö, jotka uskoo perustuslain kirjaimen. Hän on siis toisin sanoen perustuslaillisia originalisteja. Ja on hyvin mahdollista, että he päättää palauttaa tämän asian osavaltioittain päätettäväksi, niin kuin perustuslain kirjaan määrä. Ja sitten siellä osavaltiossa odottaa, se on yli 20 osavaltiossa jo odottaa lait, joilla abortti joko kierretään kokonaan tai useimmissa tapauksissa. Joo, eli tämä Roe vs. Wade-päätös niin kuin kumottaisi. Joo, siis vuonna 1973 korkein oikeus teki Roe vs. Wade-päätöksen, jolla sallittiin abortti valtakunnan laajuisesti. Mutta koska tällä päätöksellä ei ole mitään oikeaa perustuslaillista perustaa, niin sen kumoaminen on mahdollista. Nekin, jotka Amerikassa kannattaa aborttia, niin on kyllä sitä mieltä, että se Roe vs. Wade-päätös oli ihan mielivaltainen päätös, eli sillä ei ollut perustuslaillista perustaa. Koska Yhdysvaltain perustuslaissa ei ole mitään sellaista oikeutta valtiolle määrätä näistä asioista. Ei lailla eikä korkeimman oikeuden mahtipäätöksellä. Ja korkein oikeus silloin 70-luvulla tiesi tämän. Ja se, tuossa kyseisessä päätöksessä jo ennen sitä parissa muussa päätöksessä jouduttiin kehittämään tällainen hyvin monimutkainen argumentti siitä, että jos perustuslain kirjain ei salli tällaisia aborttipäätöksiä, vapaata aborttia, niin sitten täytyy etsiä perustuslain kirjainten välissä olevista varjokohdista heijastumia niistä kirjaimista. Ja yksi sellainen heijastuma kuulemma on oikeus yksityisyyteen, josta kuulemma seuraa oikeus aborttiin. Ja samaa periaatetta käytettiin sitten samansukupuolisten avioliittojen laillistamisessa. Eli mitä näitä ei oikeasti ole Yhdysvaltain perustuslaissa, täytyy mennä kirjainten välissä olevien varjokohtien heijastumiin. Tämä on siis suoraa lainausta sieltä 60-70-luvun korkeimman oikeuden päätöksistä, jotka toistettiin monessa myöhäisemmässä päätöksessä. Ja tämä voi hyvin kesän mennessä päättyä tässä ja monessa muussa asiassa. Perustuslain kirjaimen sivuttaminen, eli paluu oikeaan perustuslaillisuuteen. Joo, mutta sä toit esille sen aikaisemmin yhdessä toisessa haastattelussa, että se saattaisi olla semmoinen tekijä, joka sitten tämän vasemmistolaisen puolen saisi nyt aktivoitumaan, kun nyt niillä on se Bidenin hallinnolla, se kannatus on todella niin kuin matalalla, niin jos nyt se tulisi tämä korkeimman oikeus päättäisi tällainen, niin sitten saattaisi nämä vasemmistolaiset aktivistit niin kuin oikein niin kuin innostua nyt sitten äänestämään. Kyllä, epäilemättä tulee tapahtumaan. Ja
ja voi olla väkivaltaakin siinä vaiheessa, että, koska tämä olisi hyvin radikaalinen muutos. Hyvin radikaalinen muutos. Se tietysti aktivoi, mobilisoi vasemmiston. Mutta tulisiko se silti, se voi olla, että se tulisi vaikuttamaan noin marraskuun vaaleihin. Mutta ongelma vasemmistolla tässäkin asiassa on se, että he joka tapauksessa voittaa New Yorkissa, jossa näitä vasemmistolaisia on paljon. He ei tule voittamaan suurimmassa osassa Amerikkaa, jossa suurin osa Amerikkaa on abortin vastaisia. Eli kyllä se aborttioikeuden, valtakunnallisen aborttioikeuden kumoaminen aktivoisi ja radikalisoisi vasemmiston, mutta missä osissa Amerikkaa? Niissä osissa, missä vasemmisto on jo vahvoilla. Joo, sitten semmoistahan oli silloin presidentinvaalien aikanakin puhuttiin sillä, että jos demokraatit tai Biden voittaa, niin he todennäköisesti yrittäisivät sitten lisätä tätä korkeimman oikeuden niin kuin tuomarien määrää, jotta kun heillä on nyt altavastaja asema siellä, että he sitten sillä, eikö se ollut niin kuin tyypillisesti sillä tai perinteisesti, että se on niin kuin rajattu se määrä ja sitten aina kun tuomari kuolee, niin sitten tulee uusi tilalle ja äänestetään sinne, presidentti voi ehdottaa, mutta nyt sitten demokraatit on, että he haluaisivat lisätä sitä määrää, niin onko se edennyt tämä tilanne sitten? Ei se ole edennyt. Se ei ole edennyt, se oli esimerkiksi Kamala Harris ehdotti tätä silloin vaalikampanjan aikana. Se oli se ainoa keino, jolla demokraatit pystyisivät estämään korkeinta oikeutta nykykokoonpanossaan kumoamasta näitä eri päätöksiä, jotka on demokraateille hyvin tärkeitä. Eli he voisi periaatteessa laittaa korkeimmassa oikeudessa 9 tuomaria, he voisivat laittaa sinne 10 lisää oman mieleisiä tuomareita. Se olisi ihan laillista tehdä sillä tavalla, koska Yhdysvaltain perustuslaissa ei sanota korkeimman oikeuden tuomarimäärää. Ja eri vaiheissa Yhdysvaltain historia siellä on ollut erilainen määrä tuomareita. Sisällissodan jälkeen ei ole muutettu, eikä koskaan ole muutettu muuta kuin molempien puolueiden yhteisestä halusta. Eli koskaan ei ole käytetty korkeinta oikeutta poliittisena aseena sillä tavalla, joka tämä tuomarimäärän lisäys tarkoittaisi. Franklin Roosevelt 30-luvulla yritti tätä. Silloin hän oli tämän New Deal-uudistusohjelma ja korkean oikeus kumosi siitä suurimman osan perustuslain vastaisena ja hän ehdotti, että laitetaan sinne lisää tuomareita, demokraattimielisiä tuomareita. Se ei onnistunut. Edes oma puolue ei hyväksynyt sitä silloin, mutta se pelästytti korkeimman oikeuden joka tapauksessa ja korkean oikeus muutti siinä vaiheessa linjansa. Ja siitä lähtien, vuodesta 1936 lähtien, korkean oikeus on useissa asioissa sivuttanut perustuslain kirjaimen. Joo. Monethan on epäillyt, että tämä Biden ei tule kestään tätä hänen hallitusta tätä kauttaan loppuun asti. Mutta sittenhän siellä on tämä Kamala Harris vaihtoehtona, mutta hän on todennäköisesti vielä epäsuositumpi nyt kuin Biden tällä hetkellä. Joo, ei todennäköisesti, vaan ihan oikeasti. Joo. No, Kamala Harris on hyvin, hyvin epäsuosittu ja ei kumpikaan näistä, ei ole, missä on ne saavutukset, kummankaan saavutukset, Biden tai Harrisin, niin ei niitä vaan ole. On Biden saanut yhden infrastruktuuripaketin läpi ja antanut joitain presidentin määräyksiä, mutta hän ei ole toteuttanut mitään osaa siitä, mitä hän lupasi toteuttaa. Ja Kamala Harris, hän sai tehtäväkseen maahanmuuttokriisin ratkaisemisen. Ei tapahtunut mitään. Hän sai vähän aikaa sitten, tämäkin on nyt tässä vaiheessa unohdettu, mutta vähän aikaa sitten hän sai tehtäväkseen Ukrainan kriisin ratkaisemisen. Se on oikeastaan aika surullista, että mitään ei tapahdu. Mitä ne saada aikaiseksi? Ja sitten, niin. Niin.
jos Joe Biden eroaa tai syrjäytetään, niin automaattisesti Kamala Harris tulee presidentti ja hänen suosionsa on vielä alhaisempaa kuin Biden. Siinä on demokraatialla hyvin suuri ongelma. Kamala Harris olisi voitu siirtää korkeampaan oikeuteen, jos hän olisi suostunut. Siellä oli vapaa paikka. Nyt hän Biden valitsi siihen toisen afrikkalais-amerikkalaisen naisen, joka sattui olemaan kaikkein radikaalein vasemmistolaisin vaihtoehto, mitä hänellä oli yleensä tarjolla. Mutta siihen olisi voitu laittaa Kamala Harris, koska hän on juristi ja afrikkalais-amerikkalainen nainen. Sillä tavalla olisi ratkaistu tämä ensi vaalien ongelma. Olisi saatu toinen varapresidentti tilalle, mutta voi vaan spekuloida, mutta varmaan Kamala Harris uskoo, että hänestä tulee seuraava presidentti, niin ei hän suostunut siirtymään sinne korkeampaan oikeuteen. Joo, ja sitten taas niin täällä Suomessakin monilla on semmoinen kuva, että Trump oli kyllä niin huono ja surkea presidentti, kun media maalasi koko ajan semmoista kuvaa hänestä, mutta niin kuin äsken totesin, niin Biden ei ole saanut mitään aikaa, Harris ei ole saanut mitään aikaa, siis niitä lupauksia, mitä hän on luvannut äänestäjille, mutta vastaavasti taas Trumpihan toteutti kaiken, mitä hän lupasi omille äänestäjille, eli näille amerikkalaisille herätyskristityille, niin heillehän Trump toteutti kaiken. Herätyskristitty tosiaan toteutti kaiken, mitä hän oli koskaan luvannut, ja niin kuin hän itse jossain vaiheessa sanoi, niin hän piti enemmän lupauksia kuin hän oli edes niitä tehnyt. Antanut. Ja jos katsotaan kaikkia Trumpin vaalilupauksia, niin melkein kaikki hän piti niistä. Eli tosiasiassa hän oli hyvin menestynyt, hyvin menestyksekäs presidentti, hyvin paljon saavutuksia, jos katsotaan asioita siltä kannalta, mitä hän lupasi. Ja hän toteutti se. Jos toiselta puolelta Amerikkaa katsotaan, ei koskaan hyväksytty Trumpin linjauksia, niin sitten hän tietysti ei saavuttanut mitään hyvää. Mutta jos katsotaan ihan konkreettista politiikkaa, mitä hän teki, pitikö hän lupauksensa, niin kyllä hän piti. Ja tulokset oli varsinkin talouspolitiikassa hyvin huomattavia, näistä ei puhuta. Ei puhuttu Trumpin aikana, ei puhuta nytkään, mutta ne tulokset oli hyvin huomattavia. Ulkopolitiikassa, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin ensimmäinen Yhdysvaltain presidentti 40 vuoteen, joka ei aloittanut yhtään sotaa. Ja tietysti sitten herätyskristillisten, kristillisen oikeiston osalta, niin kaikki lupaukset, mitä presidentti yleensäkin voi antaa, annettiin ja pidettiin. Joo, sehän vaikutti siltä ennen näitä viime vaaleja, että Trumpi menee heittämällä läpi, koska ennen koronaahan siellä oli niin hyvä tilanne, mitä tämä Trumpin hallinto oli saanut aikaan, että sehän oli kannatus oli korkealla ja taloudessa pyyhki tosi hyvin Yhdysvalloilla, mutta sitten tuli tämä korona ja se oikeastaan käänsi sitten tämän tilanteen. Joo, ennen koronapandemiaa, niin se oli hyvin selvä, että Trump valitaan uudestaan. Hyvin selvä kaikkien tutkimusten mukaan, mutta sitten tilanne muuttui radikaalisti siinä. Trumpia syytettiin ihan perusteettomasti, mutta syytettiin koko koronakriisistä. Ja sitten sitä kriisiä käytettiin hyväksi tämän vaalijärjestelmän muuttamiseen. Kyllä. No miten sitten nyt lopuksi tästä Trumpin tulevaisuudesta, niin miten sä näet ja miten Yhdysvalloissa nämä herätyskristityt nyt näkee, että toivooko ne, että Trump lähtee uudestaan eholle ja mitä, onko Trump itse minkälaisia ilmoituksia antanut asiasta? Trump itse vihjailee vaan asialla. Hän ei sitä suoraan sano, mutta kyllä ne vihjailut on aika selviä, eli kyllä. Sanoisin, että aika pian noiden välivaalien jälkeen, marraskuun välivaalien jälkeen, tulee virallinen ilmoitus. Eli kyllä Trump on hyvin suurella todennäköisyydellä republikaanin seuraava presidenttiehdokas. Ja tästäkin on hyvin paljon tutkimuksia jo tällä hetkellä. On varmaan liian aikaista, mutta näitä tehdään. Jos vaalit pidettäisiin nyt, niin Trump voittaisi hyvin selvästi.
Joo. Se on liian aikaista ja täytyy koko ajan muistaa, että toinen puoli Amerikkaa inhoaa ja vihaa Trumpia yli kaiken. Eli hyvin tiukka taisto siitä tulee 2024kin. Mutta no, jos tämä Bidenin ensimmäisen vuoden katastrofi kaikilla rintamilla jatkuu 4 vuotta, niin jokainen voi kuvitella, minkälainen mieliala yhdysvaltalaisilla on siinä vaiheessa. Jos nyt jo tässä vaiheessa ehdoton enemmistö amerikkalaiset sanoo, että Bidenin hallinto ei ole yhtään mitään asiaa tehnyt, jota he haluaa tehtäväksi. Siis millään tavalla ei ole auttanut heitä. Ei ole yhtään ainoa asia, josta amerikkalaisten ehdoton enemmistö on Bidenin hallinnon kanssa samaa mieltä. Joo. Onko Trumpilla sitten mitään republikaanien puolelta mitään semmoista varteen otettavaa kilpailijaehokasta, vai onko republikaanit niinkö asettunut jo vahvasti niinkö tukemaan Trumpia uutta niinkö ehokkuutta? Jos Trump haluaa olla republikaaniehdokas, niin hän on republikaaniehdokas. Ei kukaan tule häntä haastamaan. Kyllähän siellä puolesta löytyy paljon sellaisia, jotka ei haluaisi, että hän on uudestaan ehdokkaana, koska no, kaikki Trumpin menneisyys tulee painolastiksi siihen päälle, ja sitten Trump valitettavasti puhuu niistä menneistä asioista aika usein, eikä tulevista asioista ja niin edelleen. Eli kyllä siinä puolueessa löytyy sellaisia, jotka haluaisi jonkun toisen. Niitä löytyy paljon, ja siellä olisi paljon ne tarjolla hyvin varteenotettavia ehdokkaita, mutta he ei lähde Trumpia haastamaan, koska Trump on tosiaan sen puolueen jättiläinen. Ei siellä löydy toista vastaavaa hahmoa. Se oli nyt tässä viime viikolla, oli CPAC, eli konservatiivien konferenssi, jossa äänestettiin. En muista nyt tarkkaan sitä prosenttilukua, mutta oli se yli 60%, jotka halusi Trumpin ehdokkaaksi. Mutta jos Trump ei lähde ehdokkaaksi, niin sitten sanoisin, että esimerkiksi Floridan kuvernööri Ron DeSantis on hyvin vahva ehdokas. Ja kyllä sieltä muitakin löytyy. Kirsti Noam Dakotasta. Onko se nyt Pohjois-Dakota vai Etelä-Dakota? Mulla mennään aina sekaisin. Varmaan Pohjois-Dakotan kuvernööri. Hyvin suosittu ja vahva mahdollisuus. Josh Hawley, Missourin senaattori. Kyllä näitä löytyy. Republikaaneilta löytyy. Demokraateilla on sitten huonompi tilanne. Sitähän on uumoiltu jo siellä, että nyt olisi 2024 tulossa sitten Trumpin ja Clintonin uusintamatsi. Joo, Hillary Clinton on kyllä vihjaillut tällä, että hän tietysti on valmis presidentiksi edelleen. Joo, kyllä tästä paljon käydään Yhdysvallassa keskustelua. Sanoisin enemmänkin, että demokraateilla, no Kamala Harris ihan varmasti haluaa ehdokkaaksi, mutta siellä on sitten näitä muita. Pete Buttigieg, entinen pormestari Pete, nykyinen liikenneministeri. Hänellä on hyvin paljon kannatusta. Ja sitten on noita entisiä kuvernöörejä, demokraattikuvernöörejä, jotka varmasti pyrkii kanssa siihen tehtävään. Mutta se on aina oppositiopuolueella on helpompaa näissä asioissa, jos on 4 vuotta Yhdysvallat ajautunut yhdestä katastrofista ja epäonnistumista toiseen, niin kuin ehdoton enemmistö amerikkalaisista on sitä mieltä, on ollut melkein koko Bidenin ajan. Niin kyllä sillä oppositiopuolueella on suuremmat mahdollisuudet kuin sillä vallassa olevalla puolueella, joka on vastuussa niistä epäonnistumisista ja katastrofeista. Ja kyllähän on vielä pitkä matka vuoden 2024 vaaleihin. Jotain voi tapahtua. Mutta se käy hyvin vaikeaksi Bidenin hallinnolle saada mitään aikaan marraskuun jälkeen. Heillä ei ole enää kongressissa valtaa. Hyvin suurella todennäköisyydellä heillä ei ole kumpaakaan kongressin kamaria, niin mitä he tekee? He ei ole tähänkään mennessä saanut lakeja lävitse, kun kaikki heidän oman puolueensakaan senaattorit ei kannata niitä.
tälläkin hetkellä senaatissa on paikat tasan. Eli jos yksikin oman puolueen senaattori päättää olla tukematta, niin mitään ei tapahdu, mitään ei saada aikaan. Joo, no Trump oli niin kuuluisa twiittaaja ja sitten Twitter sulki Trumpin pois. Ja sitten yleensäkin nämä pää tämmöiset sosiaaliset mediat esti Trumpia nyt sen niiden tapahtumien seurauksena, mitä sillä tapahtui sitten silloin Yhdysvalloissa, niin sehän tietenkin on vähän hankala tälle Trumpille, kun jos hän ei saa näitä mielipiteitänsä tuotua niin laajalle yleisölle ilmi, niin nyt ilmeisesti Trump on perustanut tämmöisen uuden sosiaalisen median, niin onko sulla siitä minkälaista tietoa? Joo, se on perustettu. Truth Social, Trumpin sosiaalisen median palvelu, joka on saanut hyvin paljon tilaajia. Eli sitä kautta hän vähitellen saa sen äänestä taas kuuluviin. Joo, se on kyllä tärkeää tulevien vaalien kannalta, että hän saa semmoisen alustan, mistä se ääni tulisi kuuluviin. Mutta tuosta täytyy sanoa, että kyllä Yhdysvalloissa Trumpin ääni kuuluu. Joo. Vasemmistomediassakin Trumpin ääni kuuluu, mutta siellä saa tietysti hyökätään jatkuvasti Trumpia vastaan. Trumpista puhutaan edelleenkin enemmän kuin kenestäkään muusta Yhdysvallassa. Ja konservatiivinen media näyttää suorana hänen puhetilaisuutensa. Ja Trump on se sellainen jättiläismäinen varjo, joka kaiken yllä leijuu edelleen Yhdysvallassa. Joo. No, onko sulla vielä mitään, mitä tulisi mieleen, mitä ei käsitelty tässä niin lopuksi sanovan niin Yhdysvalloista? On vaikeaa yhtäkkiä keksiä jotain. Se kansakunta on edelleen hyvin syvästi jakautunut kansakunta. Mitään muutosta ei ole tapahtumassa. Kuka tahansa onkaan presidentti. Ja se kansakunta on sen hyvin syvän kahtia ja on lisäksi tällä hetkellä hyvin tyytymätön, kaikilla puolella sitä kansakuntaa hyvin tyytymätön siihen, mikä Yhdysvaltain tilanne on tällä hetkellä, miten se on kehittynyt viimeisen vuoden aikana. Hyvin onneton maa tällä hetkellä. Joo. No joo, tässä oli todella kattavaa haastattelua ja tuli paljon tietoa Markulta. Ja mä tosiaan suosittelen tilaamaan ja lukemaan tämän Markun kirjan Sydänmaiden kapina. Tämä on todella hyvä ja kattava analyysi Trumpin kaudesta ja siitä, että miten Trumpista ylipäätänsä tuli presidentti. Niin todella hyvä kirja, niin suosittelen tilaamaan. Kiitos haastattelusta, Markku. Kiitoksia.